No niin, moikka taas. Tänään me tehdään Stumblekaisvideo kaverin kanssa. Moi. Saatte tunnistaa mut. Mun YouTube-kanavan nimi oli, en mä muista sitä kyllä, mutta joku se oli. Mun nimi on siis Santtu, jos ette sitä tiedä. Niin, te kyllä tiedätte, koska te olette nähnyt meidän edellisiä videoita. No joo, niin. Jos te ootte nähnyt. Todennäköisesti. Niin. Nyt ei. Toivotaan, ettei pelata huonosti. Joo, mut jos te haluatte joskus päästä pelaamaan meidän kanssa Stumbleen, niin teillä on mahdollisuus siihen. Niin. Pyytäkää meitä vaan kavereiksi niin, ja laittakaa jommankumman videoihin kommentteja, että lisää mut ja mikä sun Ja älkää ihmetelkö, kun tää on kyllä sama Santtu, mutta se sai uuden puhelimen, niin nyt sillä on eri nimi eikä sillä ole yhtään spessuemoteja. Niin, mulla oli 3 spessuemoteita jälkeen ja mulla on näitä huonoja emoteita nyt. Mulla ei ole edes tanssiemoteja nyt. Nykyään enää. Niin huono juttu. Saattaa olla vähän huonompi katsoa mun videoita, jos mä tein joskus Stumble-videon. Mä en ole vielä kertaakaan tehnyt, et kyllä mä tuun sen joskus tekemään sen mun ekan Stumble-videon. Alex, No. tiedätkö mikä on Stumble Guys suomeksi? No, Kompastelupeli. ok. Vähän outo. Mm. Ei. Ei hitsi. Sun ehkä kanttis yleensä tehdä toi reitti. Koska mulla ei oo sitä edes tanssia, mutta ei. Kuinka lopussa tanssia, mutta ontuuks mä hakkii sellaiseen? Ei ne varmaan. Tässä itse asiassa parti. Joo. Oota mä vaan freespinin. Okei. Tässä tulee. Please jotain. Hyvä. Ei tuu ikinä. Duplicate. No Vähän uusi skiniä. skini. Mun toinen skini, jonka mä saan onnenpyörästä No, tällä käyttäjällä. minkä mä ottaisin? En osaa Haluatko valita. sen mä päättää? Ei. Okei. Ottaisin tosi hyvä skini. Mä en osaa päättää. No nyt kun kohtaan toi Halloween, niin mä otan nyt Halloween teemasta ja... Joo, mä otan nyt Halloween teemasta ja... Mulla ei oo edes vielä mitään Teen partin. skiniä tossa Halloween. Teen partin. Mä kutsun. Ai sä kutsut. Jos sä haluat päästä videolle, niin laita kommentteihin meidän sun nimi ja pyydä, että hyväksyy. Saatoin kertoa jo, mutta... Mä kerroin sen. Niin, jos te haluatte videolle, niin kannattaa tehdä. Me saatetaan joskus tehdä videot, kannattaa pyytää. Mulla ei ole vielä Halloween tyylistä skiniä. Harmi, että mulla poistui se mun vanha kännykkä, se meni rikki. Harmi. Eiks niin? Muuten taisi niin paljon helpompaa tää peli. Mulla olisi tanssiemote Joo, tiedän kyllä. ja ne. Tiedän. Ja mä vaihoisit mun nimen, niin älkää ihmetelkö, mä en oo eri tyyppi. Mä vaan vaihtan Ja mulla Sanottiin jo. Mullakin on eri. Mainittiin jo. Okei. Oho, mä onnistuin. Miksi mä onnistuin siistissä kikassa? Ja tosi vaikeassa. Kerran mun pikkusisko koitti täällä ihmeen buu-emotella pelotella mua. Ja mä en vaankaan. Ei puhuta. Joo. Ei musta mitään järkeä. No ei mustakaan. Voi häviää helposti. Ups.
Muutenkin se on vähän tyhmän kuulosta puhua videolla kaverin kanssa. Kannattaa puhua videolle joskus. Mut voidaan mekin välillä puhua. Mä haluu. Se kuulostaa tyhmältä videolla. Niin. Niin ei puhuta. Mut ei tässä. Ei puhuta. Joo. Oh no! Oh no. Oi, yes. Muuten mä olin jo tehnyt sen skinny-esittelyvideon. Kaikaa kattoo, se jos et oo kattonut. Niin. Mulla ei oo enää niitä skinejä. Mä en tiedä jaksaks kukaan katsoa tätä videoa. Katsotaanko täällä 3. peli? Joo. Nyt toivotaan parasta. Hitsi, mun pitää lähteä koko pelistä. Oh. Leikkaa sit tää videota, Joo. koska muuten se on liian pitkä. En mä ehkä leikkaa. Okei. Mut voi kestää. Kutsu heti kun mä oon pelissä. Mut sit kun Santtu lähti pelistä, niin te voitte kyllä kelaa siihen, mutta mä en kyllä leikkaa. Mä en jaksa. Ja voitte. Me sanottiin se liian myöhässä. No varmaan te edes kelaatte. Nyt te kelaatte silti varmaan. Ai asettaa. Nyt otetaan hyvät asennot. Noin. Jee. Oliks pakko laittaa palloja muuten? Oli. Ai niin, sait tuplahyppystä koko aika. Käyttää sit pois varmaan. Noin. Tehdään yhteistyötä. Joo. Nyt päästään. Nyt taas. Oleks, No. arvaa miksi mä hävisin äsken? No. Ei oo oikeesti mahdollista, et kun mä hyppäsin tästä, et mä lensin ihan niinku oikealle päin täysin. Mut ei puhuta vieläkään. Tää on video, eikö sä muista? Joo. Se kuulostaa niin tyhmältä, jos me puhutaan videossa. Mua oikeastaan alkaa kohta ärsyttää, jos... Ei... Yes. Hyvä olet. Yes. Oho. Jahti hyppy. Yes. Yes. Noin.
pääse. Ei. No varmaan kun sä teit tuollaisia ylimääräisiä kikkoja. No kun mä vaan koitin siitä. Mennään yhtä taktiikkaa. Ja mä painoin vahingossa, mä misklikkasin vahingossa myös tohon. Noin. Katsotaanko toi? Me varmaan pelataan vielä yksi. Niin, nyt. Tää on ehkä vikapeli. Valmistautukaa, että tää voi loppua pian. Katsotaanko tätä telkkaa samalla? Ei. Okei. Katsotaan videon jälkeen mieluummin. Okei. Ja sanokaa, jos te haluatte tänään niin ehkä jopa liveä, Fortnite-liveä. Tai siis, en mä tiedä videoa. Mä en ihan varma, mulla on vielä aika surkeat tilat. Mä en tiedä pystyykö mä tekemään vielä videoa. No on tosi hyvät. 11 000. Ei mulla ole 11 000. Paljonko? 11. Sähän sanoit tänään, että se huijaa. Se bukaa. Se bukaa välillä. Mulla näyttää välillä 11 000, välillä 11. Niin mulla on 11 tilaajaa, koska mulla on 11 tilaajaa, kun mä oon kysynyt mun kaveri. Ei, mitä mä säädän?